Ohi on, hyvät ihmiset. Nimittäin Ice Cavern, yksi tämän Final Fantasy, alkuperäisen Final Fantasyn kaikista nihkeimpiä luolastoja. Ja tosiaankin se ei olisi läheskään niin nihkeä luolastona, ellei siellä olisi niitä instakill-vihollisia ja muutenkin tämmöisiä vielä tässä vaiheessa peliä varsin tämmöisiä voimakkaita koko joukkueeseen osuvia loitsuja omaavia monstereita. Mutta Levistone on sieltä saatu ja Levistone itsestänsäkin jo pikkusen saattaa kertoa, että mihin sitä käytetään. Palautetaan mieleen. Oho. Neotsu sieltä hyökkäsi. Palautetaan mieleen toi. Tarina siitä, että tuota, muinaiset pohjoisen pallonpuoliskon ihmiset niin käyttivät semmoisia tietynlaisia kiviä, jolla he sitten pääsivät sitten tuota, nostivat aluksia taivaalle. Tämä Levistone on nimenomaan juuri sellainen kivi, jolla saadaan aluksia nostettua taivaalle. Mutta se alus, minkä me nostamme taivaalle, niin se ei suinkaan ole tämä meidän luotettu kursi, jolla me ollaan kynnetty meriä, vaan se on ihan oma aluksensa. Ja mistä sen löytää, niin sen voi melkein sanoa, että sitä ei varmastikaan voi kyllä arvata, jos ei sitä lue jostakin. En tiedä, se on varmaan, kun tämäkin peli on ilmestynyt aikoinaan. Tämäkin peli Final Fantasy 1, alkuperäinen Famicomin ja 8-bittisen Nintendon peli ja MSXlle myöskin ilmestynyt aikoinaan, niin siinä mukana tuli ohjekirja, jossa oli seikkaperäiset ohjeet tähän kohtaan peliä asti, ja siitä sitten eteenpäin joutui pelaaja siitä itse sitten siitä eteenpäin keksimään, että miten tässä edetään, mutta tähän asti oli kyllä, en muista, että oliko siinä toi Gulg Mountain, eli se tulivuori luolasta, että oliko sitä siinä mukana, todennäköisesti oli. Mutta tosiaan tähän Levistonein ottamiseen asti ja sitten tähän seuraavaan paikkaan, mihin me nyt ollaan tässä soutelemassa, niin sinne asti neuvottiin. Ja sen johdosta varmaan jokainen pelaaja, joka tätäkin peliä on aikoinaan pelannut, niin on sitten, jos on yhtään ohjekirjaa lukenut, niin tiennyt, että mitä tulevan pitää. Ja kuten tässä nyt huomaatte, niin kun tässä pelissä on olemassa näitä tavaroita, joiden avulla pystyy ihan vaan itemivalikosta käyttämään loitsuja, niin meillä on nyt tällä hetkellä mahdollista sekä valkoinen maagi että musta maagi heitellä noita nimenomaan tätä ukkosloitsua. Ja nämähän on tunnetusti vesimonsterit, niin ne on ukkosloitsuille haavoittuvaisia. Sitä kannattaa käyttää, varsinkin tässä vaiheessa, kun on tarkoitus vain niin nyt päästä eteenpäin, ei olla missään luolastossa, niin näitä loitsujakin saa vähän liberaalimmin käyttää. Ja nyt tuli taas tämmöinen roskataistelu, että äkkiä pois vaan täältä. Helppoja olisi, niin ei maksa vaivaa taistella. Meidän seuraavat levelit niin tulee todennäköisesti joskus 10 000 experiencein jälkeen, niin se, että käydään taistelu, josta saadaan 20 EXP:tä, niin ei. Ja Sahaginikin lähti karkuun. Se on, meidän hahmot rupeaa olemaan jo sen verran kovatasoisia, että siellä moraali vihollisten syvissä riveissä ja rupeaa pikkuhiljaa laskemaan sen verran, että sieltä vähän tämmösiä sotakenttä pakolaisia.
siitä huolimatta ei meinattu päästä juoksemaan karkuun ollenkaan, vaikka on justi näitä niin kuin melkein matalatasoisempia vihollisia, mitä koko pelissä on nämä sahaginit. Niin. Mutta sehän nyt on toki näin, että soturit, kun niillä on raskaat haarniskat päällä ja niin edespäin, niin nehän nyt ei pääsekään juoksemaan karkuun, mutta kyllä maagien pitäisi päästä, jotta senttipedetkin sieltä vielä tulee. Pistetään, kuulkaa, kovaa vastaan ja toivotaan, että ei nämä senttipedet sitten meidän loitsijoiden päälle lähtisi ainakaan. Ui! Oliko tuolla Fuojiennällä toi Poison, joten taistelun alettua? Ei varmaan ollut. Koska muutenhan tämä olisi tämä ruutu väläkkynyt ihan solokenansa. Niin, tosiaan. Tänne aavikolle pitää meidän mennä. Sen jälkeen otetaan täältä itemi valikosta key items. Ja meidän uusi ihana Levistone, ja kun käytämme sitä täällä aavikolla, niin tapahtuu kummia. Lykion desert. Nostamme Levistonein tähän hiekan pintaan, ja sieltä alkaa paljastua DualShock-ohjain meinaa täristä liitoksistaan, kun esiin nousee ilma-alus, eli ensimmäistä kertaa Final Fantasyn sarjan historiassa Airship on mahdollista saada itsellensä käyttöön. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä ilma-alus, niin tämä on tosiaan yksi vanhimmista perinteistä, mitä Final Fantasy-sarjassa on. Jokaisessa Final Fantasyssä ilma-alus täytyy olla, eihän se muuten on aito Final Fantasy. Jonkinlainen ilma-alus kaikissa tietääkseni on. Useimmiten siihen ilma-alukseen liittyy mies nimeltä Sid. Mutta Final Fantasy 1:ssä ei Sid meille tätä alusta anna, vaan se tosiaan tätä Lykion desertista nostetaan, ja onkohan se sitten muinaiset pohjoisen kansat, niin ovat sen sitten haudanneet joskus aikoina. Levistonella se sitten sieltä saatiin houkuteltua ylös. Nyt ihan ensimmäiseksi sen jälkeen, kun ollaan tämä ilma-alus saatu, niin mennään vierailemaan semmoisella pienellä saaristopalalla. Se on oikeastaan se yksi tärkeimmistä paikoista, mitä ilma-aluksen kanssa voi päästä tutkimaan. Eli täällä on tämmöisiä luolastoja. Dragon's Caves. Jotka kannattaa mennä ehdottomasti raidaamaan. Tämä on yksi hauskimmista vaiheista koko pelissä, kun tämä maailma ihan oikeasti avautuu sulle. Tästä pelistä tulee lopullisesti sitten ensimmäinen Open World Final Fantasy tässä vaiheessa. Lohikäärme. Etkö pelkää minua? No, sitä tuota minä jo kutsuisin jopa rohkeaksi. Eli Dragon's Caves, puhuvien lohikäärmeiden asuinpaikka. Osa näistä on mettikköä, osa on tällaista rämeikköä, niin pitää jättää tuo ilma-alus pikkusen kauemmaksi tuonne ja sen jälkeen vasta sukeltaa tänne luolastoon. Ja täällä on arvokasta tavaraa ja tosiaan niitä lohikäärmeitä. Miten merkillistä, ihmisiäkö lohikäärmeiden valtakunnassa? Jos sinulla on rohkeutta, niin asettukaa kuningas Bahamutin eteen. Rohkeudesta puhutaan, niin näköjään lohikäärme katsoi tarpeelliseksi naulita meidät tuonne nurkkaan häpeämään. Guardian Dragons. Mikähän on Guardian? Joka tapauksessa me lohikäärmeet, niin
ollaan rauhan olentoja, mihin me emme tapa ilman syytä. Kauan sitten pohjoisilla mailla, tai pohjoiset maat kukoistivat ja siellä oli kauniita temppeleitä ja valtaisia mekaanisia linnoja. No, edelleenkin kuulemme legendoja entisaikojen edistyneestä sivilisaatiosta, joka sitten tuhoutui näiden elementtipahalaisten ilmestyttyä. Saatiin sitten vielä taistelukin tähän väliin. Samoja vihollisia täällä on kuin mitä oli tuolla lähellä sitä aiskaverniakin, että mikään aivan hirveän suuri upgrade tullut monstereissa, mutta kyllä tästä vielä. Se, että kun puhuin siitä, että ohi on, kun aiskaverni on läpäisty, niin ei tämä nyt suinkaan vielä voi sanoa, että tästä nyt kaikki hankalat kohdat olisi tästä alkuperäisestä Final Fantasystä menty, mutta itse olen ainakin kokenut monesti, että se on yksi hankalimmista. Rahan tuloa ei näköjään voi estää. Olikos täällä yhtään lohikäärmettä meille, jonka kanssa voitaisiin jutsiä? Ainoastaan todella rohkeat palaavat todisteen kerran. Nimenomaan todiste siitä rohkeudesta. Joo, se on kyllä valon soturit, niin käy vaan raidaamassa näitten ihmislohikäärmeitten luolastot sieltä vaivalla säästetyt rahanat, niin katoaa parempiin taskuihin. Kauan sitten lohikäärmet ja ihmiset elivät rauhallista yhteiseloa. Jaha, sulla ei sitten vissiin ollutkaan mitään muuta täällä. Joo, sitten tänne viimeiselle saarelle ja otetaan tältäkin aarteet talteen. Oletko tavannut kuninkaamme Bahamutin? Hän antaa suuren kunnian heille, jotka tuovat todisteen rohkeudestaan. Meillä lohikäärmeillä on vanha tapa. Kun todistetaan oma rohkeutensa, niin täytyy mennä tuonne Citadel of Trialsiin, sinne koilliseen. Ja sieltä täytyy sitten löytää todiste siitä rohkeudesta. Ja rohkeuden todiste, niin se voi kaikenlaisia erilaisia hahmoja ottaa. Jotkut ovat jopa outoja. Joo. Castle of Trials, tai toi Citadel of Trials tässä versiossa peliä, niin, kyllähän me siellä käytiin siellä, mutta me saatiin sieltä otettua toi Rat's Tail, eli rotan häntä, niin kyllähän siinä nyt voi jo melkein sanoa, että aika outoja muotoja ne todisteet rohkeudesta toki ottaa. Ja nyt sitten pitkän kävelymatkan jälkeen olet Bahamutin läsnäolossa. Bahamut testaa sinun rohkeutesi viimeiseen tiimaan. Täällä se on se Bahamut, lohikäärmeiden kuningas. Siitä on iäisyyksiä, kun oikeat sankarit ovat minua lähestyneet. Tämä rotan häntä todistaa, että te olette voimakkaita ja rohkeita. Nyt soturit, astukaa eteenpäin ja ottakaa vastaan nimikkeet, jotka ovat sankareillekin suorastaan sopivia.
Niin nyt heitetään vanhat tittelit pois ja asetutaan uuteen aikakauteen. Eli sotureista tulee ritareita, valkoisesta maagista tulee valkoinen velho ja mustasta maagista musta velho. Siunatut olkoon kristallit, eli täältä voimme katsoa, että koko tämä meidän hahmomallit on muuttuneet. Mitä muuta uutta, ritarit pystyy käyttämään matalan tason valkoista magiaa, eli ne on vähän niin kuin paladiineja noissa myöhemmissä Final Fantasyissä. Valkoinen maagi pystyy käyttämään korkean tason valkeaa magiaa, ja samoin musta maagi tai musta velho pystyy käyttämään korkean tason mustaa magiaa. Eli nyt me voidaan sanoa, että meillä on mahdollista käyttää kaikkia loitsuja, mitä tässä pelissä on, ja ritareista tulee kaiken lisäksi vielä tuota kestävämpiä ja muutenkin. Tämä niin sanottu class change, niin tää on ihan tuota itsestäänselvyys Final Fantasy 1 pelaajille, että se tehdään heti kun mahdollista, se sen verran antaa apuja tähän. Mutta nyt siirrytään sitten sellaiseen kaupunkiin kuin Gaia. Täällä onkin sitten enemmän asukkaita. Tämä on Gaian kaupunki, myös haukan silmänä tunnettu. Etelässä on toinen kaupunki ja me kutsumme sitä haukan siiveksi, mutta emme tiedä sen oikeaa nimeä. Janikulumin aavikolla on torni, johon kukaan ei pääse sisälle. Koska kukaan ei sinne pääse sisälle, niin me ajattelimme, että se voisi olla vaikka kangastus. Ja nyt kutsumme sitä kangastuksien torniksi, mutta onkohan se edes oikeasti kangastus? Kirjan oppinut legendat kertovat tällaisesta taivaskansasta, joka lensi taivaalla ja rakensi linnoja pilvien yläpuolelle. Aivan mahtavaa legendaa. Joo, toi luuta tekee itsestään se ahkeran näköisen. Ahkera. Tai siis kiireinen. No niin, hei. Kuka sinä olet? Hei, mitäs meillä täällä on? Jotakin ulkopuolisia vai? No kuinka ihmeessä te tänne pääsitte kiipeämään? Täällä tuollaisella vesilähteellä, niin siellä asui tuota Keiju, mutta en ole nähnyt häntä pitkään aikaan. Minne hän onkin mennyt? Läntinen linna testaa sinun rohkeuttasi ja voimaasi. Vanha mies kertoi minulle sellaisen jutun. No niin, nyt se syy, minkä takia me oikeastaan tultiin tänne koko Gaiaan, niin on tämä. Eli käydään täältä suojuskaupasta ostamassa Protect Ring meidän hahmoille. Eli tässä, kuten tuolla lukee, tämä sormus suojelee noita instant death-hyökkäyksiä vastaan. Ja se jos mikä on mahtavaa. Ja myöskin on mielestäni pikkuisen kyseenalaista se, että se on yleensäkin niin, katsotaanpas muuten Optimizella. Noin. Niin, kyseenalaista se, että tässä on tuota niin pahimmat instadeath-luolastot, niin on mennyt jo tässä vaiheessa, kun sä yleensä pääset koko tänne paikkaan, niin sehän nyt on suorastaan murheen murruttamaa se. Ha, täällä on level 7 loitsuja. Meillä ei kyllä ole niihin varaa, eikä toki meidän valkoisella maagilla olisi spell chargejakaan vielä tällä tasolla siihen. Onhan nämäkin level 7 mustaa magiaa sitten tässä talossa. Ice 3 ja Break, nekin on vähän liian korkeatasoisia. Joo. Eli emme osta niitä. Niin. Nyt ainakin meillä on nuo suojukset niitä instadeath-hyökkäyksiä vastaan. Nyt meitä ei ainakaan enää yhdellä iskulla tapeta. Minä näin jotain kirkasta, joka lensi
tuonne länteen taivaan poikki. Minä näin sen. Selvä, sinä näit sen. Puhuttiinko me sulle jo? Tässä kaupungissa oleva vesilähde, niin siellä on oksyaleja. Mutta vain noi keijut voi sitä käydä hakemassa. No täälläkin on. Mitäs tämä kauppa antaa meille? Ui, level 8 loitsuja. Holy, null all ja dispel. Ja sinä annat stop, banish ja doom. Se on jännä juttu, että noi 8-tason mustan magian loitsut, niin ne on sellaisia, että kaikki on melkein tollaisia niin kuin insta-death-hyökkäyksiä niin koko vihollisjoukkueelle, mutta kun monet monet näistä viholaisista, niin ne on kanssa immuuneja noille insta-death-hyökkäyksille, niin ei siinä ole mitään itua sitten niitä ostaa tai käytellä. Se vielä kaiken lisäksi niin on niin harvoja noita niitä spell chargeja sitten kuitenkin noilla 8-tasolla sitten, kun vihdoin viimein päästään sinne, että me pystytään yleensä niitä käyttämään, niin ei halua tuhlata niitä sitten, jos ei niin tehoakaan. On olemassa semmoinen kirjanoppinut, joka opiskeli Lufenian kieltä, mutta en muista hänen nimeään. Merirosvo? Oi, minä olen tehnyt suurta syntiä. Minä nappasin keijun ja myin sen kiertävälle karavaanille. Lopas. Kiertävälle karavaanille on myyty. Eli tuossa on se vesilähde, johon mekin sitten palaamme asiaan vähän myöhemmin. Eli matka jatkukoon. Oikeastaan käydään vielä nukkumassa tuolla, että saadaan meidän spell chargeit ja helat täyteen. Meillä on kumminkin... Katsotaan, kuinka kallista täällä on täällä Gaiassa nukkua. Se voi olla hyvinkin kallista. Sweet dreams. Itse asiassa nyt kun meillä on Black Wizard ja White Wizard, niin pitäisikin käydä ostamassa niitä warp-loitsuja, että päästäisiin noista luolastoista pois. Pois mahdollisimman nopeasti. Gaiassa oli 7 ja 8 tason loitsuja, niin löytyisiköhän sitten, onko ne 6 tason loitsuja sitten noin, missä varmit oli. Käydään katsomassa tuolta. Melmondista. Melmondissa taisi olla varppi ykkönen mustalle maagille, niin käyrän ostamassa ihmeessä. Varp ykkönen sieltä. Ja hei, varp kakkonen. Sehän oli tuolla Crescent Lakeillä. Siellä vielä käydään ennen kuin luovutaan leikistä. Presentleikkiöt oli tietysti sitten taas kiertetään pallo toisen kautta, niin se tulee vastaan täällä. Kyllä, tämä Final Fantasy 1 maailmankartta, niin tämä on loppujen lopuksi aika pieni, mutta kyllä täälläkin pystyy harailemaan aika paljon, jos vaan haluaa. Justiin on varaa. Varppi kakkoseen. Noin. Stonakin olisi tietysti hyvä, mutta kun rahaa ei,
ei tuolta ihmislohikäärmeiltä ei löytynyt tuon enempää fyffeä, niin minkäs sille voit? Ei auta mikään, täytyy lähteä ihan suorastaan puhtaasti niin alusta keräämään näitä varantoja itsellensä. Siinä oli Western Keep. Pääsin justiin sanomasta siitä, että täällä helppo eksyä täällä. Joo, tänne halusinkin mennä. Ja seuraavaksi lähdetään tutkimaan tätä. Pystyykös... Ei pystyy lentäessä katsoa karttaa. Eli me ollaan nyt täällä luoteismantereen lähettyvillä. Ja tuota niin, se on sellainen manner, missä ei oikeastaan pysty laskeutua läheskään. Voi melkein sanoa, että ei melkein mihinkään voi laskeutua. Tämä on tämä eteläinen osa täällä on semmoinen, mikä pystyy laskeutua, ja sen jälkeen pitääkin mennä siellä täällä tuota apostolin kyydillä ja kanootilla eteenpäin. Niin, tuolla Gaiassa itse asiassa jo puhuttiin siitä, että nähtiin semmoinen kirkas lentävä esine. Nähtiin menevän tuonne länteenpäin, ja nyt me mennään selvittämään, että mikä siellä oikein lenteli. No, ritarit ei näköjään ei siinä mielessä ole vastustuskykyisempiä, että ne poisonia pystyisi vastustamaan mitenkään ihmeellisesti, mutta ehkä nekin sitten tasojen nostamisen myötä sen on mahdollista tehdä. Mutta Pro-ringit, tai noin Protect-ringit, mitä me nyt justiin tästä käytiin hakemassa, niin ne on kyllä aika messevä upgrade tuohon näiden meidän loitsijoiden suojuksiin, koska niillä ei yleensä ole mitään muuta kuin se joku yksittäinen sormus ja justiin toi leather cap, mikä niillä on päässä, toi hattu, niin on se aikamoinen parannus kyllä siihen edelliseen. Tai itse asiassa joo, niillä on se sormus, eli se on se niin kuin tällä hetkellä tätä Ruby Armlet on meidän... Oi, vitsi, mikä joukku. Ruby Armlet on meillä paras, ja sitten nämä Pro-ringit, niin nämä on vähän niin kuin hanskoja sitten enemmänkin, eli saadaan sormus ja hanskat saadaan. Että mitä teurastusta. Nyt täältä tulee kuule teurastusta teitä vastaan. Polttikolosta ja polttikakkosta, niin pitäisi menehtyä. Se on muuten mielenkiintoista, että loitsut nämä, niin esimerkiksi nämä kolmostason elementtiloitsut, niin ne ei suinkaan ole samalla tasolla, vaan just joku Bolt 3, niin se on niinku Fire 3 korkeatasoisempi. Että se on aika mielenkiintoista, että se on tehty sillä lailla. Rire, ottaas yksi Cure 3 sinne romuun, ja sitten vaikka tuolla Cure 1 sitten. Niitä kerran on. Aika paljon mun maagit otti runtua tuossa äskeisestä. Ja ne vaan krokotiilit ja hydrat, niin ne osaa kyllä olla pirullisia hyökätä tuota heikompien kimppuhun. Mutta me ollaan nyt... vesiputouksen takana olevassa luolassa, ja tämä ei nyt varsinaisesti ole mikään pitkä ja kivinen luolasto, että täältä kyllä pitäisi selvitä ilman suurempia säikähdyksiä, mutta täälläkin on muutamia viholaisia, jotka sitten voi pistää kampoihin ikävästi. Mutta nämä kuningasmuumiot ja muumiot, niin ne ei niitä ole, me ollaan niitä tavattu jo tuolla siellä Citadel of Trialsissa, niin täällä on eräs erittäin tärkeä avainesine, jota
tarvitsemme? Mitähän käyttäisikö me? Muistaakseni nämä on sen verran korkeatasoisia, nämä Clay Golemet tuota Magic Defensive kanssa, että ei todellakaan aivan hirveitä damitseja pysty loitsuilla saamaan aikaa, että se on fyysinen voima, mitä jyllää, ja sekin on aika takaperoista siinä mielessä, että kun ajattelisi, että tuollaiset niin kuin kivimörssärit, no ne nyt oli tässä tapauksessa savimörssäreitä, mutta se, että niillä olisi toi defenssi on nimenomaan hyvä, ja, mutta kuka näistä tietää. Pyroliskit, no pyroliskit ainakin varmaan on jääloitsulle keis, ethän sä kiventä hyvä. Niin, että nämä on aina nämä tuota kivettämisviholliset. Ne on aina jännittäviä. No niin, sehän olikin mukavaa, että te olitte noin loitsuille tuota herkkiä. No, se on hienoa, että meidän tarvitsee mennä vaan yhteen suuntaan tässä tuota, tässä luolastossa, kun meillä on ne varppiloitsut, me päästään loikkaamaan täältä. Täältä pois. On muuten aika kovatasoisia poneja, kun ritarit iskee vaan yhtä iskua kerrallansa. Yhtä tai kahta iskua kerrallansa noihin poneihin. No niin, tuli ihan sieltä kunnon iskuakin. Tuo jännäkin sieltä levelin nostaa, eli tässä nyt ollaan, onko nyt niin, että 17 tasolla on meidän ukkelit jo. Mikähän? 16 vai 17? En oo ihan pysynyt laskuissa, kun okei, te ette ollut ihan ukkoselle, ette ollut haavoittuvaisia, mutta olisitteko te jääloitsulle haavoittuvaisia? Armotonta tykitystä täytyy sanoa, että nyt kun ei tarvitse niin paljon näitä säästellä näitä loitsuja, niin täältä pesee. Toki on koko pelin ajan ja tulee sitten vielä loppua kohtikin olemaan, niin yksittäisiä vihollisia vastaan, niin tää meidän pääoffensiivi, niin se tulee olemaan koko loppupelinkin ajan se, että nämä meidän ritarit jakaa sitä runtua oikeastaan, ja sitten nämä maagit, niin ne on tämmöisessä niin kuin tukea antavassa roolissa enemmänkin. Ei se aiskakkonen aivan hirveen tehty, mutta käytetään nyt. No nyt se tehosi aika hyvin. Paremmin kuin tuo meidän raksikin lyönti, että tuota jotain edes. Luojienna hoiti oman leiviskensä ja raksikki sieltä kanssa. Romukin sieltä levelin nosti, ja ainoastaanko intelligence nousi, se on toisaalta huono juttu. Joo, 17 tasolla ollaan nyt sitten koko poppoa, ja nyt kun saadaan jo sen verran paljon tuota experienssiä, niin toi ei tuolla alkupeleissä, jos tota, sun hahmosi on ollut ruumiina vähän aikaa, niin se ei niin hirveästi enää vaikuta tässä vaiheessa peliä sitten tämä ero, että missä vaiheessa noita leveleitä saadaan, että ne kyllä ihan tuota tasoittuu tässä vaiheessa. No, Rirellä olisi toisaalta ollut itselläkin tuota dialoitsua, niin oltaisiin voitu pistää sitäkin näitä muumioita vastaan, mutta ei maksa vaivaa, kun jokainen pistää yhden päivittäjä. Ja Romu nyt viimeistään olisi viimeistellyt tämän tota porukan täältä, jos ei olisi vielä menehtynyt. Niin, Clay Golemit. Sitä
tästä tuota, täältä Skure kolmonen voijien rupiaa jo näyttämään vähän kalapia on vähän menettänyt jo melkein 300 hiparia ja sieltä lisää. Tää kerkiää hyvin parantaa se on. No jaa, no. Käy se noinkin. Parannetaan sitten tältä valikon kautta. Jotenkin tuntuu, että täältä valikon kautta kun parantaa, niin toi antaa enemmän tuota parannusta toi loitsu. Ehkä se tuntuu vaan siltä. Enemy strikes first tietenkin. Hinstiä käyty pittees. No niin, sut ainakin tapetaan ensin sitten. Se on paha, jos vihollinen käyttää heistiä, niin... Pysäkin käy. No, se on hyvä, että tuhlaatta vuoronne siihen. Kovaa lämää, kun niillä on heisti päällä. Niin olisi saattanut Romu tai Rire, niin olisi saattanut nyykähtää tuollaista yhdestä iskusta, kun niin voimallinen. Arkku jalka kuinka törkeästi ja tämä ruutu taitaa olla aina asutettu. Kukatriset on pahoja, mutta me pistetään täältä tulemaan kuulkaa voimakkaita hyökkäyksiä, että Josko kaatuisi tämä perhe tästä. Ah, ei osunut. Ja ei osunut. Hyvä. Vielä yksi mahdollisuus. Ei osunut. Se on jännä juttu, että noi tavalliset kokatriset, niin ne pystyy tappamaan. Tai siis kivettämään ihan tavallisella iskulla. Ja noin sitten nämä pyroliskit, jotka pitäisi olla korkeampitasoisia, niin niiden pitäisi sitten käyttää tätä geishyökkäystä. Spellbinder Ribbon. Rahaa niin mahdottomasti. Lisää rahaa. Ja Defender. Elikkä täältä Raksikille uusi miekka. 48 on ättäkkiä. Äkkurasikin aivan mahtava. Eli nyt siirretään eteenpäin Icebrandia ja Flamesordi jää nyt sitten ajasta ikuisuuteen tästä eteenpäin. Spellbinder, täältä voimme katsoa, niin se on tuota tämmöinen sauva, jolla pystyy käyttämään Muddleä. Eli se on siis toi konfuusi hyökkäys. Aivan hirveästi sitä ei todennäköisesti tule käyttämään, mutta laitetaan se kumminkin tänne tuota, näiden tuota, loitsutavaroitten joukkoon, eli sieltä Bolt 2, Heal ja Muddle on jo meillä semmonen, mitä me pystytään käyttämään ihan täältä vaan valikon kautta. Ja tuota, itse asiassa olisiko se Spellbinder olla Romulle? Joo, sieltä saadaan lisää attackia, vaikka me nyt ei Romua varmaan käytetä hyökkäämiseen enää missään vaiheessa. Taas Ryren mätsikki täältä ja... Tai itse asiassa otetaan Romun mätsikki, kun sulla on enemmän, niin varpataan täältä pois tältä luolastosta. Kun täällä joku yksi kerros, niin päästään tällä lailla näin päläkähästä. Paitsi, että meidän olisi pitänyt puhua tuolle robotille. Joo, tämä oli my bad. Voi sanoa, että tämä ei ollut todellakaan yksi hienoimmista hetkistä pelaamisurallani, että melkein voi tuota laittaa tuonne tuota videon kuvaukseen nyt tämmöisen hienon asian, että tuota niin että sakkokierros tiedossa. Sakkokierros tiedossa, mutta toisaalta me myös tarvitaan
tarvitaan pikkusen rahaa, niin, niin me mennään seuraavaksi nimittäin tuonne aavikkokaravaanille, josta kuultiin semmoinen juttu, että toi on toi se paha piraatti siellä Gaiassa, niin on myynyt tuota keijun, jonka hän on tuolta sieltä nostanut sieltä vesilähteestä, niin hän on myynyt sen karavaanarille. Ja nyt me kyllä juostaan kaikista taisteluista karkuun, mitä vaan päästään. Mutta onkohan se, että näistä nightmareista ei pääsi karkuun. Ja ihme juttu, Nike vielä kaiken lisäksi, joka karkasi. Ai että, mikä rikka rokassa täytyy sanoa kyllä tämä tuota... Tämä unohdus. On kuitenkin nämä Final Fantasy 1 luolastot, niin nämä on semmosia, missä kun nämä on, oikeastaan voi sanoa, että pelkkää random encounteria, että kun tässäkään ei niin tätä tarinallista osuutta varsinaisesti ole tässä pelissä, niin nämä ei niin kuin sillä lailla tarjoa sulle mitään sen kummempaa, että se on vaan tätä random encounteria, random encounterin perään. Ja tuota, niitäkin on ihan hauska taistella, ei siinä mitään, mutta näin niinku peräjälkeen vaan tätä samaa luolastoa koluta, niin se ei kyllä niinku oo mielekästä toimintaa, että aivan suuret pahoittelut kyllä täytyy tässä vaiheessa sanoa kaikkien katselijoiden ja kuuntelijoiden kivusta ja särystä. Mutta onneksi nämä meidän hahmot, nyt ainakin tulee testattua se, että minkälainen se tällä hetkellä on se tämä meidän pakoon juoksemisprosentti tässä. Aika hyvältä vaikuttaa, paitsi nyt tuota... Ajattelin, että meidän toi pääjuoksija, kun Romu on ollut aika hyvin kunnottautunut kyllä tuossa tässä pakenemisessa, niin... Jaahas, selvitäänköhän me tästä nyt ollenkaan, kun tulee runtua sen verran paljon. No, se on... Tulee tuota tällaista luonnollista rankaasua tulee nyt meikäläiselle. Jolloin varppi kakkosta on vielä olemassa tuolla, niin voidaan raksikille heittää yksi Cure 3 tuosta vielä. Kunhan nyt kukaan ei heitä henkeänsä, niin... Että kyllä olisi pitänyt heti puhua tuolle robotille siinä vaiheessa, kun... astuttiin tähän huoneeseen. Siinä on aina se vaara, että sä vaan keskityt ahaneena noihin arkkuihin ja sitten jää tärkeät jutut tekemättä. Kyllä me käytetään varmasti kottakea saman tien, kun vaan päästään täältä luolasta niin tuonne takaisin maan päälle, niin saadaan noi helat sitten täyteen. Aika vähin on kyllä käynyt. No niin, ystäväiseni. Ottakaa tämä kuutio. Päihittäkää tiamat. Lentävä linnoitus. Varppikuutio. Warp cube. Nyt menee epäkuntoon sitten tämä robotti Giga. Nyt sitten, nyt harpataan täältä pois. Ai että, kyllä. En pysty puolustelemaan tätä mitenkään tätä. Mutta sentään muistin sen saman tien siinä vaiheessa, kun lähdettiin tuosta luolastosta, niin sehän olisi ollut vasta murheellista, jos olisi käynyt sillä lailla, että
tuota, olisin vaan mennyt eteenpäin tässä elämässä ja sitten niin huomannut siinä vaiheessa, kun sitä kiuppia tarvitaan sitä avainesiin, että aijaa, että tässä kävikin näin, että tuota se on unohtunut tuonne vesiputoukseen, että mutta jännä juttu, että juuri Rire on tässä kaikista parhaiten selvinnyt tästä myllytyksestä, mikä tässä on ollut. Niin, katsotaan selvittäisikö tuonne ilman taistelua tuonne rannikolle. Oi, selvitti, ei muuta kuin kottakea pystyyn vaan, kun meillä kerran niitä on. Unta palloon ja seikkailu jatkuu vielä hetken aikaa, eli käydään siellä karavaanilla. Kääntymässä ja meillä pitäisi nyt, kun me käytiin toi sakkokierroskin tuossa, niin meillä pitäisi olla varaa. Nimittäin toi ilkeämielinen karavaanari siellä myy pullotettua keijua. Ja se hinta ei ole mikään aivan hirviän huokea. Nimittäin 50 tonnia siitä joutuu kulittaa. Ai vyveri, että vihollistyyppi, jota me ei olla vielä tähän mennessä nähtykään. Vaan se kovin vaarallinen. Katsotaan, olisiko se jäälle haavoittuvainen. Oli, loistavaa. Katsotaan, se ykköselle haavoittuvainen. Olisi kiinni. Tai sitten sillä on vaan matalat magic defenssit. Ainakin huonoa fyffeä niistä saa, että tuota. Minkä takia muuten toi Ripponi ei oo kellään? Että toi Defenderi kyllä laitettiin, mutta laitetaan Rirelle täältä nopeasti tuota Ripponi päälle. Siitä ei saa mitään defenssiä paremmaksi, mutta tuota, se suojelee kaikilta noita erikoishyökkäyksiltä ja itse asiassa suomeksi sanottuna se puolittaa kaiken elementtivahingon, mitä tuota sä saat. Eli se kannattaa ehdottomasti laittaa päälle. Ja meillä on rahaa vaikka kuinka paljon vielä ylimääräistäkin. Eli sieltä pullotettu keiju ostetaan ja nyt voidaan sitten tämän keijun kanssa palata takaisin Gaiaan. Ja päästää toi keiju takaisin kotikonnuilleensa tuonne sinne vesilähteelle. Desert Baretta. Että kova mörssä. Kova iskiä. Ja nyt muuten tässä vaiheessa niin kuin itselleni ainakin vasta selvisi kunnolla se, että toi kottake, niin se ei ihan kyllä vastaa tuota. Se ei vastaa tuota, että nukkuisi tuolla majatalossa vaan. Se on vaan, ui, että meni paljon. Tämä on käsittämättä. Käsittämätöntä ja yksi gili vaan saatiin vaivan palkaksi, niin kyllä vähän syljettää huomaan. Siellä jo odottaa meidän luotettu ilma-alus ja ei muuta Gaiaan vaan. Toisen pallopuoliskon kautta. Jos ette tajunnut vitsiä, että minkä takia tämä on haukan silmä, niin voitte katsoa tältä kartasta, että tämähän näyttää tämä saari, niin sehän näyttää ihan kotkalta, niin tämä on, tai haukalta, niin tämä on sitten haukan silmä. Niin käydään nyt nukkumassa täällä, että saadaan niin ihan oikeasti noi
täyteen noi helavarannot. 500 giliä, no. Kun on ilma-alus, niin periaatteessa kannattaisi aina lentää sinne Korneliaan ja nukkua siellä. Nyt 10 giliä, kun siellä maksaa ainoastaan se nukkuminen, niin säästyy selvää rahaa. Ja itse asiassa en oikein osaa suomentaa, että mikähän toi oksuale on, toi tavara, mikä tuolta saa tuolta täältä lähteeltä, kun se keijusen sieltä käy meille poimimassa, mutta joka tapauksessa se on semmoinen esine, minkä avulla pystyy hengittämään veden alla. Botlet Fairy sieltä vapautuu. Minua olin ansassa siellä pullossa, jonka ostitte. Miten kammottavaa se olikaan. Minä maksan kyllä takaisin teidän ystävällisyytenne ja haen hieman oksualeja täältä tämän vesilähteen pohjasta. Oksuale sieltä saatiin. Ja en tiedä, muistankohan väärin. Tuo vesi tuossa vedessä niin on loputon ilmasäilö. En tiedä. Jotenkin muistelisin, että onkohan jossakin myöhemmässä Final Fantasy 1 versiossa, niin onkohan siellä jotenkin tällaista, että toi on joku niinku sukelluskello toi oksuale tai joku semmoinen sukelluskypärä tai joku tämmöinen. Seuraavaksi me lennetään tänne Unrakin kaupunkiin, mutta taitaa olla, että täältä asti täytyy jälleen kerran kävellä, että päästään. Jotenkin semmoinen tunne, että kun tuolla kanootilla menee, niin sieltä tulee vähemmän random encountereita kuin täällä tavallisella maalla. En tiedä, onko se vain tämmöinen tunne. Tänne kaupunki nimeltä Onlak. Ja Onrak se itse asiassa taitaa olla noissa myöhemmissä osissa. Japanissa on tunnetusti L ja R, niin sillä nyt ei ole niin väliä, että kummin päin se on. Muistettaisiko me täältä vielä yksi kottake, kun tuhlattiin sellainen. No niin, Onlakin asukkaat, mitä te puhutte täällä? Katso jalkojani, on mahtavaa, että on jalat. Voin nyt tanssia. Oletteko kuullut ikinä sellaisesta tavarasta nimeltä oksuale? No kyllä, meillä on sellainen. Pyhäkkö upposi meren syvyyksiin 200 vuotta sitten ja nyt huutaan, että noi merenneidot asuvat siellä. Minä näin, että Underhill, vai pitäisikö näin niin kuin Taru Sormusten herrasta maisesti sanoa, että Alismäki. Näin, että Alismäki myi jotakin kummallista siellä karavaanissansa. Jätä nyt rauhaan. Minä en saa yhtäkään kalaa, eikä kuinka minun pitäisi miten minä mukaan söisin sitten, että äläkä koske minun kaljaani. Koppe sanoi, että hän näki jotain kirkasta putoavan maata kohti. Taisi olla jotakin sekoiluja.
tämä kaupunki kukoisti 200 vuotta sitten. Selkeästi on haudan lepoon sitten monia joutunut sen jälkeen. Joo, ihan niin kuin iän puolesta. Isäni meni karavaanin kanssa ja lähti tuonne länteen päin aavikolle. Ja aina tekee sinne perustaa tuon leirin sitten tuonne pohjoiselle puolelle sitä aavikkoa. Ikävä isiä. Joo, jos ei me oltaisi tiedetty sitä, että siellä aavikolla on se karavaani, niin täältä sen sitten olisi saanut tietää. Kuulin, että toi uponnut pyhäkkö, niin siellä on kasa päittäin aarteita, kultaa ja timantteja. Jotkut sanoivat, että siellä on myös joku tämmöinen kivilaatta. Taivas kansana tunnettu muinainen rotu, niin se puhui tämmöistä Lufenian kieltä. Veljeni Unne, niin hän puhuu siitä jatkuvasti. Hän on hyvin murheessaan, että ei löydä Rosettan kiveä. Ihmeellistä, Bahamut tunnusti teidät sankareina. Musta siinä ei ole mitään ihmeellistä. Mitäs tämä noita meille kertoo täällä? Onko sinulla jalkoja? No, löytyy. Minä olen Koppe. Kyllä, minä näin sen jutun, joka tuonne pohjoiseen vesiputoukseen putosi, tai sinne lähelle. Kukaan ei usko minua, mutta se näytti robotilta. Kyllä, me ollaan kohdattu se robotti ja ihan kahteen kertaan. 200 vuotta sitten toi veden voima, niin se antoi tämän Onrakin temppelin kukoistaa. Jälleen kerran tuokaa se aika takaisin. Soturit, joilla on oksuale, me olemme odottaneet teitä. Pelastakaa merenneidot. Ja tuolla on tuommoinen sukelluskello, millä me päästäisiin sinne uponneeseen temppeliin, mutta ei mennä vielä. Mennään sinne seuraavassa osassa vasta. Ja käydään täällä jälleen kerran nukkumassa ja tallentamassa ja... Kiitos, kun olitte mukana. Toivottavasti ette saaneet traumoja tuosta sakkokierroksesta tuolla vesiputouksessa. Todennäköisesti me ei hukattu siinä niin paljon aikaa, että me oltaisiin tässä videossa muutenkaan menty vielä sinne uponneeseen temppeliin. Joten tehdään se sitten seuraavalla kerralla. Ei varsinaista niin suurta vahinkoa tässä tapahtunut. Mutta ei muuta kuin voikaa hyvin. Toivottavasti seuraavalla kerralla ei tule tällaisia harharetkiä, harha-askelmia. Se on moi.